Joo, sitten voitaisiin kokeilla sitoa klinkki. Ja maineesta huolimatta, niin tämä perho ei ole kyllä ihan meikäläisen se suosikkiperho. Toki niitä tulee sidottua ja silloin tällöin käytettyykin, mutta lähinnä pohjoisissa ja Sloveniassa. Eipä oikeastaan muuten. Ja koukkuna mulla on tuo Partridgen Klinkhammer Extreme koko 12. Ja lähdetään siihen rakentelemaan. Mä näytän, miten mä sen teen. Eli ensiksi meidän täytyy saada toi häkilätolppa kiinni. Ja mä kokeilen nyt tuollaista Ikonin neonpoustia, miten se toimii. En ole ennen testannut sitä. Tuo on aika paksua, niin sitä kannattaa pikkusen ehkä ohentaa. Riippuu vähän millä tapaa tuon tolpan tuohon laittaa. Tämä on nyt puolitettu suurin piirtein. Sitten tehdään tuohon pientä pohjaa ja tuolla häkilällä. Tuohon voisit vielä laittaa vaikka liimaa tipa, jos haluaa, mutta toimi noin ilmankin. Tehdään nyt tuollainen keltainen versio. Ja sitten dupataan runko. Ja mä teen vähän niin kuin väärinpäin tämän rungon, eli lähdetään täältä perhun etuosasta kohti takaosaa. Ja olen tykännyt pitää tuon rungon mahdollisimman ohkaisena. En tiedä, onko sillä kalastavuuden kannalta merkitystä, mutta omaa silmää näyttää paremmalta. Noin. Ja nyt kun me ollaan tehty tämä runko väärinpäin, niin saadaan takas tullessa kierre tehtyä tuosta langalla. Näin. Tässä vaiheessa mä vaihan sidontalangan tuohon siirin 14.0. Ja sitten kiinnitetään häkilä. Ja mulla on ihan kukon ruskeata satulaa ja mä oon puolittanut ton satulan. Elikkä toinen puoli stripattu pois, eli tuo puoli mikä jää tuohon häkilätolppaan vasten, niin se on nypitty irti siitä. Jes, sitten rungon etuosa. Siihen mä laitan nyt vähän tummempaa. Laitetaan tuot harvainen dark olivea. Siihen saa vähän enemmän laittaa, tehdä muotoa tuohon etuosaan.
hyvä jättää tuolle päälle millipari tilaa tuohon koukun silmään. Sitten viedään tuo sidontalanka tuonne häkilätolpan taakse. Noin. Sitten me pyöritellään häkiläpaikoilleen. Ja nyt kun tämä on puolitettu tämä häkilä, niin sitä saa vähän useamman kierroksen laittaa tuohon. Nyt kun tämä on sidontalanka on tuolla tolpan takana, niin saadaan käännetty toi, tai kiinnitetty toi häkilä tuohon tolppaan kiinni. Ja tällä tapaa mun mielestä saa kaikista siisteimmän sidoksen noista laskuvarjohäkilöistä. Muutama kerta ylä- ja alapuolelta, niin varmasti pysyy kiinni. Ja sitten laitetaan vielä ihan pikkusen tuota duppingia tuohon, niin me saadaan vietyä se sidontalanka tuonne koukun silmän taakse sillä tavalla, että se ei ole näkyviä. Ja ihan ronskisti vedetään häkilä taakke. Se oikeenee kyllä takas sieltä. Noin. Sitten me tehdään perholle pieni pää. Näin. Ja päätellään perho. Lakka tai liimatippa kannattaa sitten jälkikäteen laittaa siihen. Sitten katkaistaan tuo ylimääräinen häkilä vaan pois sieltä. Oikaistaan, se on vähän pannut kasaan, niin aukaistaan tuo häkilä tuosta ja suoristetaan. Niin siitä tulee hyvän näköinen. Sitten tuo vähän vielä tolppaa tuosta aukasta. Sittenhän me leikataan vaan toi oikein mittaiseksi toi tolppa. Näin. Ja siihen meillä olisi klinkki sitten.